Me tehdään tommonen hieno karttasovellus, jossa me käytetään tommosia maastossa olevia merkkejä, joiden perusteella me approksimoidaan, missä se kaasuputki kulkee siellä maastossa. Ja kerrotaan siitä sitten sovelluksen välityksellä kaivinkonekuskille, että se osaa varoa näiden putkien paikkaa, kun tekee kaivutöitä. Ja tämä voidaan tehdä sitten ihan tällaisille älylaseille tai ihan Android-platformille, että miten vaan halutaan. Me ollaan lähty taklaamaan Gasumin haasteita visualisoimalla informaatiota ja fasiliteetteja. Eli lähdetään ihan karttapohjasta liikkeelle ja siitä päästään pureutumaan yksittäisiin laitoksiin ja jopa laitetasolle asti. Ja siltä väliltä niin tuodaan informaatiota sitten visuaalisessa ja ymmärrettävässä muodossa eri käyttäjille. Meillä on ajatuksena tukea Gasumin hanketta. He uudistaa heidän tukkuasiakkaiden extranet-palvelua. Ja ajatuksena on tuoda siihen myös kuluttaja-asiakkaat mukaan, eli ravintolat, liesiasiakkaat, lämmitysasiakkaat, ja tuoda heille sitä kautta kulutustietoa ja hiilijalanjälkitietoa ja muuta, että pystytään tukemaan, antamaan parempaa palvelua kuluttaja-asiakkaille ja tukemaan myös sitä Gasumin myyntiä.